Tiedätkö sinä miksi kokoomus haluaa maahanmuuttoa? Tiedätkö sinä miksi perussuomalaiset vastustaa sitä? Tiedätkö sinä miksi kokoomus ja oikeastaan kaikki muutkin puolueet kannattaa EU:ssa pysymistä, mutta sen sijaan Perussuomalaiset kannattaa EU-eroa. Tiedätkö, mikä on budjetti ja mikä on vaihtoehtobudjetti? Tiedätkö, mikä on maahanmuuttopoliittinen ohjelma? Tämä on Soraani kanava ja mä oon Hannu Heino. Tervetuloa uuden videosarjan pariin. Ja mistäs sarjasta nyt on kysymys? Tämä on siis Näin Suomi toimii sarja. Mikä tämä on? mitä, mitä järkeä tässä on? tämä ensinnäkin tämä juontaa juurensa siitä, että tätä Soraani kanavaa tehdessä, niin mä joudun hyvin paljon tutkimaan politiikkaa, terveydenhuoltoa, erinäköisiä lakeja ja asetuksia, mutta myöskin ihan siitä, miten eduskunta ja hallitus ja muut hoitaa hommansa. Koska niistä paljon riippuu se, minkälaista lainsäädäntöä meillä on, miten meidän talous on kunnossa, pystytäänkö me kustantamaan esimerkiksi terveydenhuoltoa tai koulutusta tai muuta, niin se riippuu nimenomaan näistä poliitikoista, erinäköisestä talouspolitiikasta ja maahanmuuttajapolitiikasta ja ihan kaiken näköisestä politiikasta. Eli nämä kuuluu hyvin tiiviisti toisiinsa. Sitten on vielä semmoisia erikoisia mielenkiintoisia asioita, mitkä liittyy kanssa näihin, koska nämä politiikan ammattilaiset niin sanotusti, niin heillä on tällaisia erilaisia perusoletuksia näissä asioissa. Oletteko kuullut esimerkiksi semmoista termiä kuin kiinssiläinen talouspolitiikka? Se on semmoinen pohja, mikä on joskus aikaisemmin 1900-luvun alussa ollut hallitseva politiikka, ja siirtää on siirrytty monesta eri syystä pikkasen erilaiseen talouspolitiikkaan. Mutta jos tietää, mitä nämä oli ja mitä on tämänhetkisen politiikan taustalla, niin se auttaa ymmärtämään paljon asioita. Ja tämän takia, koska kaikki näihin asioihin mä joka tapauksessa on joutunut tutustumaan ja ihan mielenkiinnostakin olen tutustunut, mutta se on erittäin mukava myöskin näitä asioita oppia, niin mä haluan myöskin jakaa tätä tietoa teille. Ja tähän Soraenin kanavan näihin normaaleihin videoihin, tällaisiin kun teki katsotte tätä, näihin tulee hyvin lyhyesti erilaisia pätkiä tästä asiasta. Näihin tulee tämän tyyppisiä, mikä tämä video tulee olemaan, kun saan tämän alkujuonnon ja sarjan esittely nyt ensin pois. Tämmöistä esittelyähän ei ole joka videossa, vaan tämä on vaan tässä ensimmäisessä sarjan osassa. me käydään läpi tällaista suoraan asiaan video, jossa Riikka Purra perussuomalaisista haastaa Petteri Orpo-kokoomuksesta erilaisissa kysymyksissä. Kumpikin kertovat oman puolueensa näkökulmia asioihin. Ja mä kommentoin tätä asiaa, mitkä on tämmöisiä havaintoja, mitä mä teen tästä. Ja mitkä on semmoisia asioita, mitä mä mielellään haluan kertoa teille ja myöskin tulen kertomaan teille. Ja eh, mahdollisimman paljon, toivottavasti pystyn avaamaan niitä näiden puolueiden omista lähteistä ja sitten muista yhteiskunnallisista lähteistä, että mikä näissä näiden puolueiden edustajien puheissa mikä niissä on loogista järkevää ja minkälaiset mahdollisuudet erilaisilla jutuilla on toimia tai olla toimimatta. Niin kommentoin näitä asioita, mutta sitten semmoinen mielenkiintoinen juttu on se, että se varsinainen näiden dokumenttia avaaminen ja näihin kaikkiin asiakirjoihin tutustuminen ja muu, niin sen mä teen sitten taas tuolla toisella puolella. Eli tämän kanavan jäseneksi voi liittyä Patreonissa. Siellä on yksi jäsenyys tarjolla ja se on kolme euroa kuukaudessa. Eli se on ihan järkyttävän kallis. Ja se kolme euroa kuukaudessa se menee täysmääräisesti näiden tota, tukemiseen näiden, kun autetaan näitä ihmisiä Eli ostan erinäköisiä yrityste, yrityksiä ja maanomistusta ja muuta koskevia asiakirjoja ja, ja muuta tämmöistä tietoa. Mahdollisesti jotain <coughs> erilaisten lehtien irtonumeroita ja muuta. Sitä varten, että saan sieltä semmoista lähdetietoa, jota voin käyttää auttaessani näitä kärsiöitä Samoin se menee siihen, että mä pääsen näiden kärsijöiden luokse esimerkiksi. Suojelemaan heitä esimerkiksi kimppuun käymiseltä, niin kuin näitte tässä kanavalla aikaisemmin tämä Liedossakin, niin täällä oli tämmöinen ihan fyysisen väkivallan uhka kahdella jäkkällä ihmisellä, niin siellä ihan paikan päällä kävin estämässä auttamassa tätä tilannetta. Niin kaikkeen tällaiseen, eli käytän sen suoraan auttamiseen lyhentämättömänä, paitsi sen verran siitä menee pois, mitä Patreon velottaa siitä kun se pitää sitä palvelua, niin se ottaa siitä pienen siivun, mutta se on aika pieni siivu, koska Patreonilla on paljon käyttäjiä, niin sen ei tarvi yhden, yhden käyttäjän kohdalta ottaa kovinkaan suurta prosenttia. Mutta kaikki muu menee siis auttamiseen siitä rahasta, ja koska se auttaminen on niin tärkeetä, niin sen takia tämmöinen juttu, eli tämä poliittisen keskustelun ja, ja näiden Suomen asioiden tutkiminen, niin tämä menee suurimmaksi osaksi sinne, samoin sinne tulee filosofiasta tämmöinen laajempi sarja, joka käy sen tyyppisiä filosofioita, mikä vaikuttaa paljon näiden poliitikkojen ominaisuuksiin, kun he tekevät näitä päätöksiä, he on monesti tutkinut erinäköisten filosofioiden kantoja, Miten näihin asioihin pitäisi suhtautua. Niin tämmönen on tämä niin tausta, mutta myöskin tänne ilmaiselle Soraeni-kanavalle tulee tämän tyyppisiä kun mitä tämäkin video on. Sen jälkeen kun ollaan tämä alkujuonto saatu ensin pois, niin tällaisia käydään läpi ja mä kerron näitä asioita, miltä nämä mun mielestä vaikuttaa. Ja tarkempi analyysi, lähdetiedot ja muut tulevat sit sitä kautta, että jos Patreonin kautta tilaatte tämän Soraäni-kanavan, tulette jäseneksi, maksatte sen 3 euroa kuussa, niin pääsette sitten katsomaan näitä tarkkoja analyysejä. Niitä varmaan tulee aika paljon, koska mä oon todella kiinnostunut ihan näistä asioista, nämä on ihan mielenkiintoisia. Mutta nyt mennään tosiaan tähän tämän videon pariin ja ja tota, kuunnellaan tämä. Tämä on semmoinen 15-16 minuuttia, ja tota, mä kommentoin tätä, näitä asioita tässä sitten, mitä tulen sitten tarkemmin tuolla Patreonin puolella käymään läpi. No niin, lähdetäänpä sitten kuuntelemaan tätä. Suoraan asiaan. Riikka Purra, Petteri Orpo, miten te mahdutte samaan hallitukseen, kun ette te saa nimiänne edes samaan välikysymykseen? Purra. Se, mahdutaanko samaan hallitukseen, niin riippuu tietenkin hallitusohjelmasta, jossa kaikki hallituksen puolueet saavat jotakin ja epäilemättä joutuvat jostakin luopumaan. Kaikki riippuu siitä, mitä neuvotteluissa saadaan sovittua. Tähän välikysymykseen perussuomalaiset ei lähtenyt mukaan, koska siellä oli sellaisia asioita, jotka meille eivät käy. Ja esimerkiksi tosiasioiden pohjalta se, että ajatellaan että työperäisen maahanmuuton lisääminen tällä samalla tavalla kuin nyt tehdään, niin helpottaisi julkisen talouden kestävyysongelmaa, niin se ei edes pidä paikkaansa. Tässä tuli tämä aika ensimmäinen perussuomalaisten perusfakta, minkä he aina esittävät. Eli työperäinen maahanmuutto ei ratkaise ongelmia, koska ne tulee kaikki halpa halpa työvoimana tänne ja jää sitten sosiaalituen varaan, mutta esimerkiksi Turussa on valtava määrä nimenomaan näitä pussikuskeja, kaupan myyjiä, siivoja ja muita tekemässä erittäin tärkeitä hommia, mitkä eivät kelpaa suomalaisille. Siis nämä eivät saa sortopalkkaa nämä ihmiset, he saavat siitä työstä sen työn normaali palkkaa. Heitä on paljon Turussakin töissä. He tekevät hyvä pal hyvää työtä ja he saavat siitä palkkaa. He ovat hyvin tärkeä osa esimerkiksi pussin kuljetusta, taksikuskeina, siivoojina ja niin poispäin. Eli Tämä on ihan mielenkiintoinen juttu, mutta me tässä videossa tullaan kuulemaan myöskin mitä Petteri Orpo kertoo tästä samasta asiasta. No niin, no siitä voidaankin ottaa hmm. suoraan kiinni sitten. Kokoomus nimittäin haluaa Suomeen että kymmeniä tuhansia työympäräisiä maahanmuuttajia, ja perussuomalaiset eivät juuri lainkaan, niin kumpi tässä nyt on väärässä, Orpo? No kyllä valitettavasti perussuomalaiset on tässä väärässä, ja eihän siis kokoomus halua niin maahanmuuttajia työperäistä, erityisesti vaan suomalaiset yritykset, työnantajat. Suomalaiset tarvitsevat työperäistä maahanmuuttoa, koska me ei pärjätä tällä ikärakenteella. Tällä hetkelläkin meidän yritykset pyörii telakalla, tehdään laivoja Uudessa kaupungissa autoja ja vanhuksia hoidetaan, joukkoliikennettä ajetaan sillä, että meillä on myös ulkoaisia työntekijöitä. Me tarvitaan heitä, me ei pärjätä. Suomi, jos, me, jos me emme edistä työperäistä maahanmuuttoa järkevällä tavalla, niin on järkevä? Onko tämä, tämä on ihan fakta, mitä Petteri Orpo sanoo. Eli kyllä näitä on todella, näitä maahanmuuttajia on erittäin paljon näitä matalapalkka-aloilla, ja se, että vaikka Riikka Pura inhoaa tätä asiaa, niin se ei silti muuta sitä miksikään, että eivät nämä ihmiset ole sosiaaliturvan varassa. He tekevät töitä, he tekevät sitä hyvin pienipalkkaisilla aloilla. Ja miksi he ovat niin kovin tarpeellisia johtuu siitä, että suomalaiset eivät huoli niitä pienipalkkaisia aloja. Suomalaiset nuoret ovat jo aika pitkän aikaa halunneet kouluttautua mahdollisimman hyvin ja tehdä hyvä palkasta korkeakoulutetun ihmisen työtä. Ja missään maassahan ei ole pelkästään työtä korkeakoulutetuille. Kaikissa maissa on myöskin ne kaikki roskakuskin hommat, pussikuskin hommat, erilaiset siivoushommat ja sitten myöskin nämä hoivatyöhommat. Ja nämä eivät kelpaa suomalaisille. Tämä on ihan semmoinen yksinkertainen fakta ja tästä löytyy myöskin paljon dokumentteja ja niitä näillä analyysivideoilla tuolla Patreonin puolella sitten tilaajille tehdyä videoilla käyn läpi ja avaan näitä dokumentteja. Hetkinen järkevä tapa, jossa meille tullaan pääasiassa matala -aloille. Nimenomaan sellaisilla, äh, sellaisia ongelmia syntyy jatkuvasti, joita meidän pitäisi korjata. Esimerkiksi äh, Suorastaan orjamaisia työolosuhteita, kaikki Ruotsissa tapahtuneet ongelmat, ne tulee pikkuhiljaa Suomen aloille. Ja kun te sekä kokoomus- että elinkeinoelämä, että monet muut tahot, te julistatte, että kymmeniä tuhansia uusia. Saisiko jotakin tarkennusta, mille aloille, miten niitä nyt saadaan jotenkin eri tavalla kuin tällä hetkellä? Perussuomalaisella ei ole mitään sitä vastaa, että meille tulee osaajia, ihan oikeita osaajia, korkeasti kouluttuja ihmisiä. Suomen... Mut... Joo... Eli nämä samat perusteet pysyy koko ajan, että kuinka paljon ja mille aloille ja muuta. Niin siis tämä ei ole mikään mysteeri, että esimerkiksi täällä Turussa ei tarvitse kuin ihan käy kaupungilla kävelemässä, niin näkee hyvin, että pussikuskeista suuri osa on maahanmuuttajia, erilaisista puhdistustyöntekijöistä ja avustavista hommista on, on tota maahanmuuttaja, työvaltaisia ja tällaiset Työt, missä normaali palkka, siis ihan se sama palkka, minkä suomalainenkin saa siitä työstä, se on hyvin pieni, niin nämä alat eivät kelpaa suomalaisille. Se on se fakta, nämä ei kelpaa suomalaisille. Samalla tavalla mä oon kertonut jo sen esimerkiksi, että juuri tämän ikääntymisen takia niin samaan aikaan kuin parissa kymmenessä vuodessa suomalaisten Siis niiden, jotka ei ole maahanmuuttajataustasi, niin näiden suomalaisten määrä on pudonnut lähes kolmella sadalla tai aika hyvinkin 300 tuhannella. Ja suunnilleen saman verran on tullut tätä maahanmuuttajataustasta lisää. Eli ei tämä niinku, ihmisten määrä edes ole juurikaan lisääntynyt, vaan samaan aikaan kuin suomalaisten työssä käyvien määrä vähenee ikärakenteesta johtuen, niin näitä maahanmuuttajia tulee ja he eivät edes täysmääräisesti korvaa tätä suomalaisten osalta menetettyä väkimäärää. Ja nämä suomalaiset, jotka nyt putoavat työvoimasta, nämä ikääntyvät, niin he kuuluvat siihen ikäryhmään, että he ovat olleet valmiita tekemään pienipalkkasta työtä, kaikkea siivoustyötä ja muuta. Esimerkiksi mun äiti teki pitkään siivoustyötä, todella raskasta työtä, todella pienellä palkalla, niin kauan, että selkä hajosi lopullisesti. Ja tota, sittenkin hän meni vielä sit toimistotöihin kouluttautu uudestaan, mutta, mutta se sukupolvi, alkaa olla poissa. Mun ikäiset, mä oon siis 48-vuotias tällä hetkellä, niin hyvin, hyvin nihkeesti menee siivoushommia muihin, ja mua parikymmentä vuotta nuorempi sukupolvi, eli semmoiset kolmekymppiset ja alle, niin heidän mielestä se on lähes kuoleman tuomio joutua johonkin siivoustyöhön, tai tämmöiseen pienipalkkaiseen lähihoitajan raskaaseen työhön tai johonkin muualle, tai pussikuskiksi, taksikuskiksi jotain, niin ei he halua mennä semmoiseen hommaan. Eli maahanmuuttajat ottaa niitä töitä, mitkä suomalaisille ei kelpaa. Tämä on ihan selvä asia. Ja määrä Toki, niin sehän me tiedetään, koska me tiedetään suunnilleen kuinka paljon niitä on tähän asti vuosittain tullut, niitä maahanmuuttajia. Niitä maahanmuuttajien määrä ei riippumatta siitä, mitä hallitus tekee, niin se ei kauheasti tule siitä muuttumaan. Eli kysymys on tämmöisestä ehkä, oisko joku 10 000, 15 000 ihmistä vuodessa suunnilleen mä veikkaisin, että sitä luokkaa, koska ei niitä kiinnostuneitakaan niin hirveästi ole. Ja toki jonkunasteinen pakolaisvyöry olisi tietenkin mahdollisuus, jos heitettäisiin ovet täysin levälleen. En niitä saisi tulla jostain Afrikasta, vaikka ilmoitettaisiin, että kaikki otetaan, ketä tulee, ja maksetaan matkat vielä. Mutta niin Mut käytännön oikeassa maailmassa, niin niitä pakolaisia tulee semmoinen kolmisen tuhatta, vuodessa tällä hetkellä. Eli kyllä me tiedetään ne määrät, eli tämmöiset purran ihmettelyt, että paljonko sitten ja kaikkea, nämä ei ole mitään mysteerejä, ne on yksinkertaisia asioita, ja näitä tulee nimenomaan sinne Patreonin puolelle tähän, tähän samaan sarjaan, että miten se Suomi toimii, niin ihmetellään tätä asiaa ja tutkitaan ihan oikeita dokumentteja ja muuta, että siinä määrät on, ja onko tämmöinen, populistinen myllytys, onko siinä mitään järkeä. Ja nyt kun mä puhun populistisesta myllytyksestä, niin mä en tässäkään keskustelussa, jota juuri katsotaan, niin tarkoita pelkästään Riikka Purraa. Mä tarkoitan myöskin Petteri Orpoa. Kyllä te näette tässä ihan hyvin, että kumpikin myllyttää sitä oman puolueensa propagandaa. Ja se on vähän huono asia, koska nyt meillä on tässä kaksi hyvin vaikutusvaltaista ihmistä, jotka päättää meihin liittyvistä asioista, joista kumpaakaan ei kiinnosta suomalaisten hyvinvointi, vaan heidän puolueensa hyvinvointi. Tämä on se suurin ongelma. Eivät nämä ihmiset ole kiinnostunut suomalaisten hyvinvoinnista, vaan omasta ja oman puolueensa hyvinvoinnista. Tämä on se ongelma. Tätä mä haluan avata. Ja sen avaamisen menee kauan. Siihen menee monta kymmentä videoa. Siihen menee monta kymmentä videoa. Mä uskon, että pikkuhiljaa alatte tutustua sit siihen, mistä mis näissä asioissa on kysymys. Mutta tämä on mielenkiintoinen vääntö, vaikka on kovin lyhyt, eikä kumpikaan osapuoli näistä pysty sanomaan omaa asiansa kunnolla oikein. Mutta sosiaaliturvaa nojaavaa mutta niin se ei ole julkisen talouden kannalta no, emme positiivista. Mekään, mekään emme... kun siinä on just se pointti, että kun ei se ole sosiaaliturvaan nojaavaa maahanmuuttoa, ne ihmiset tulee tänne töihin. Ne tulee toki matala alalle, mutta se ei nojaa yhtään sen enempää sosiaaliturvaan kuin ne suomalaiset, jotka tekevät ne samat työt. Eli meillä on maahanmuutto, joka on ongelma, mutta se maahanmuutto, mikä on ongelma, niin se ei ole tämä sosiaaliturvaan perustuva maahanmuutto, ja jos huomaatte, niin myöskin kokoomus esimerkiksi ja muutkin puolueet ovat sitä haitallista maahanmuuttoa vastaan. Kukaan, yksikään puolue ei kannata sitä haitallista maahanmuuttoa. Mutta se, mitä purra ja perussuomalaiset vastustaa, niin se ei ole haitallista maahanmuuttoa, vaan se on kaikkea maahanmuuttoa. Se ei ole tietenkään se, mitä Mutta sitä Suomeen me tulee halu... koko me ajan. Halu... Meille tulee ihmisiä töihin tänne ja me tarvitaan kaikilla aloilla. Nyt ei auta se, että on... luettelee kaikki ne ongelmat, mitä voi olla edessä. Pitää olla Tossi ratkaisua se. siihen, miten, miten me saadaan lisättyä järkevällä tavalla työperäistä mutta Me tarvitaan huippuasiantuntijoita eri puolille tutkimu... vähän, tu... Tarvitaan tutkimusta. Tarvitaan, mutta ei tule. Tämä juuri teillä Mut on se... toive, niin... utopia, mutta ei se, mikä tosiasiassa on... tapahtuu. As... Kyse on... Ja tämä korkea osaajista, korkea niin nämä on kaksi ihan erillistä keskustelua. Ne korkea palkkaosaajat, niin ne kyllä tulee tänne ja ne pääsee tänne ihan niin paljon kuin ne haluaa tulla. Siitä ei ole mitään ongelmaa ollut tähän asti eikä siitä varmaan tule ongelmaa jatkossakaan. Et tämä on yksi niistä kohdista, missä perussuomalaiset vääristelee valtavasti kun he sanoivat, että niin, niin, mutta kun ei näitä korkeakoulutettuja tuu ja muuta. Joo, ei, se on ihan selvä asia. Ei ne ole hirveän kiinnostunut välttämättä tulemaan just Suomeen. Tämä on pieni, kaukainen maa ja todelliselle taitajalle, niin tämä ei ole se paras uraputki tulla etäiseen Suomeen tänne. Se on ihan fakta, mutta se ei liity millään tavalla tähän työperäiseen maahanmuuttoon, koska suomalaiset itse on todella korkeasti koulutettuja. Ja meidän ongelma ei ole se, että meiltä puuttuisi niitä korkeakoulutettuja ihmisiä hirveästi. Meillä on valtava määrä kaiken näköisiä insinöörejä ja professoreja. Ja mäkin jo kauan sitten, kun olin apumiehenä jossain raksatyömaalla, siis nimenomaan halpatyövoimana, niin tota, siellä oli samalla tavalla mun kanssa halpatyövoimana, eli semmoisen työvoimana, että me tienattiin joku 1100 euroa kuukaudessa. Niin tota, siellä oli tämmöisiä, niinku, jotka oli siis tohtorin tutkinnon suorittaneita ja insinöörejä ja kaiken maailman niinku tosi korkeasti koulutettuja, oli ihan apumiehenä. Myöskin tämmöisiä vähän iäkkäämpiä. Mä olin itse silloin nuorempi, mutta oli ihan tämmöisiä yli neljäkymppisiäkin ja 50 viisikymppisiäkin, jotka oli ihan sekatöissä siellä, koska heille ei ollut tarjolla mitään työtä. Että on harvoja semmoisia työpaikkoja, missä se rakenne on niin, että siellä tarvitaan esimerkiksi 400 professoria, 350 insinööriä ja yksi duunari, joka hoitaa kaikki ne koneet ja kaiken näköiset sellaiset ja tekee sen sarjatuotannon ja muu. Tämä on se väärinkäsitys. Vaan kyllä se on niin, että niitä duunareita tarvitaan 400, nimenomaan niitä, jotka ei tienaa miljoonaa, eikä ole sitä superkorkeakoulutettua, vaan painaa duunia, kovin duunia. Kyllä te tiedätte, niitä me ollaan suurin osa. Niitä mäkin oli ja mä uskon, että teistäkin aika moni on. Niin me tarvitaan niitä, jotka tekee oikeasti duunia. Ne korkeakoulutetut on tarpeellisia se määrä, mitä niitä tarvitaan, mutta niitä ei missään työpaikalla tarvita kovinkaan paljon. Eli me tarvitaan nimenomaan halpa työvoimaa. Ei semmoista, mit, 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 tämä rikollisesti työs, niin kuin, mitä rikollisesti käytetään hyväksi sillä tavalla, että maksetaan alle työehtosopimusten tai jotain muuta tämmöistä lakia rikotaan, vaan sitä, joka tekee sellaista työtä, missä on pieni palkka, niin kuin siivoustyö ja raksaapulainen ja muu, niin kuin just sanoin, niin se oli tonni satakuussa se raksan apumiehen palkka. Niin ei suomalaiset halua mennä raksalle apumieheksi, vaan ne haluu sen korkeakoulutetun ammatin. Mutta niitä ei riitä kaikille. Niin tästä tulee se ongelma, että ei meiltä puutu korkeakoulutettuja, meiltä puuttuu niin normaaleja. duunareja, jos suomalaiset ei halua niitä hommia, niin silloin niihin otettava joku muu, joka tulee sitten vaikka ulkomailta. Tämä on se yritysten ongelma. Ja tässä menee niinku purralla nyt täysin pasmat sekaisin, koska hän ei vaan suostu käsittämään sitä, että meillä ei ole mitään pulaa näistä korkeakoulutetuista insinööreistä, vaan ihan tavallisista tuunareista siivoajista, pussikuskeista, taksikuskeista, raksan apumiehistä, perushoitajista, kaikista tämmöisistä pienipalkkaisista raskaista Suomalaiset ei halua niitä tehdä. Tämä on hyvin yksinkertaista, mutta tätä ei, ei voi hyväksyä esimerkiksi perussuomalaiset ollenkaan. Ja kokoomuksella on tässä samassa asiassa ongelmia, mutta se ei ole ihan sama asia, vaan kokoomus sitten taas katsoo, että niin kuin että kyllä me tarvitaan näitä, mistä mä oon ihan samaa mieltä, mutta sitten hei käsitä sit taas sitä, että et aika paljon on nimenomaan tällä hetkellä sitä, että nämä työnantajat sitten oikeasti käyttää hyväkseen näitä ulkomaalaisia, eli niitä käytetään orjatyövoimana. Ja se on sitten taas se, että siihen on helppo perussuomalaisten tarttua, että niin, niin mutta kun ne tulee orja orjatyövoimaksi tai sitten ne elää sosiaalituella, mutta siis sehän on sitten taas näiden kokoomuslaisten yrittäjien ongelma, että heidän pitää ymmärtää se, että kun he tarvii sitä työvoimaa, niin heidän pitää kohdella sitä kunnolla. Eli kun he saa sen ulkomaalaisen työntekijän, niin heidän täytyy antaa sille kunnolliset asialliset työolot ja maksaa normaalia palkkaa. Ihan samalla tavalla kuin Suomessakin. Mutta heillä on kova kiusaus siitä, että kun se kerran tulee ulkomailta, niin tässä voitaisiin hiukan vielä säästää siitä, että vähän huijataan sitä työntekijää, niin sit mulle tämän firma omistajana jää suurempi voitto. Eli tässä on nyt kummallakin puolueella niin kuin oma lehmä ojassa, mutta jatketaan kuuntelua. On asenteesta, meidän täytyy houkutella ihmisiä ja saada, saada tänne osaavia ihmisiä. Jos me emme siinä onnistu, niin suomalainen hyvinvointi ei nouse tästä. Meillä on talouskasvussa potentiaalia, yritykset haluaisivat kasvaa, investoida, jos heillä ei ole työntekijöitä. Oikeasti perussuomalaisten linja on suomalaisten hyvinvointia kuristava, yrityksiä kuristava talouska talouskasvu. Ja sitten purra. Nopeasti. On aivan totta, että meillä on järjestelmässä hirvittävästi ongelmia. Suurin Tästäkin on heikko, maailma, työn kannustavuus. heikko työn kannustavuus, meillä on kohtaanto-ongelmia, meidän ammatillinen koulutusjärjestelmä ei toimi niin, että se tuottaisi oikeille aloille, oikeisiin paikkoihin ihmisiä. Ja nämä on selviä ongelmia. Meillä on valtavia ongelmia sotealalla, johtajuuden kanssa, ylipäätänsä vetovoiman kanssa. Mut... Toi koulutus oikeille aloille se ei ole mahdollista sen takia, koska ihmiset ei halua kouluttautua siivoajaksi tai raksan aputyöntekijäksi. Tämä on se pointti. Se ei kiinnosta tämän hetken nuoria. Eli se on ihan sama, mihin halutaan kouluttaa, mutta nuoret ei suostu halpatöihin. Et joko suomalaiset suostuu tekemään niitä halpatöitä, silloin tämä kohtaanto-ongelma poistuu. Eli ei ole samaan aikaan työttömiä ja työvoimapulaa. Mutta kun ei suostu tekemään niitä töitä, mitä olisi, niin sen takia on työvoimapula. Yksikään näistä meidän oman järjestelmän ongelmista ei ratkea sillä, että me tuodaan tänne EUn ulkopuolelta. huom aina EUn ulkopuolelta, eli pääasiassa kehittyvistä maista, matalasti koulutettuja tai ei lainkaan koulutettuja ihmisiä. Kyllä se ratkee. Siivoja ei tarvitse korkeakoulututkintoon. Näin se vaikeava kyllä on. Eikä se raksaa aputyöntekijäkään. Ja niitä me nimenomaan tarvitaan tänne töihin. Niistä on kova pula. Tämä ei ratkaise meidän järjestelmää. Näiden ihmisten työllisyys... Hurra! Vie tietyn millä, ajan tämä, jälkeen. millä tämä ratkastaa tämä ongelma? Juuri, juuri. Mä kuvasin en. nämä ongelmat, joita, joita pitää parantaa. Eli lisätä työn kannustavuutta, helpottaa kohtaanto-ongelmaa, esimerkiksi kannustaa muuttamaan työn perässä. Ja tietenkin veroja on lopulta laskettava, jotta ostovoima paranee... Mutta nämä Riikka Purran jutut, nämä on siinä mielessä nyt ihan höpöhöpöä, koska hän varmasti itsekin tietää, jos hän on oikein dokumentteja tutkinut, niin hän tietää sen, että nämä ihmiset eivät mene tekemään niitä halpatöitä, eikä varsinkaan muuta jonkun siivoustyön takia muutaman sadan kilometrin päähän toiselle paikkakunnalle asumaan ne työt, mitä on tarjolla, ne on tätä halpatyötä nimenomaan. Korkeakoulutettuja tarvitaan todella pieni määrä verrattuna näihin matalapalkka-ammattien työntekijöihin. Tämä fakta nyt unohtuu näiltä perussuomalaisilta ihan täysin jossa työssä on kannustavaa käydä. Tällä hetkellä näin ei ole. Ja Sama ongelma koskee maahanmuuttajataustaisia aivan yhtä lailla kuin suomalaisiakin. Tietyn väliajan jälkeen, kun he ovat vakiintuneet oleellisia mutta huomioon, nyt näihin puhut, että kannustilokuja pitää purkaa ja pitää saada suomalaiset työttömät töihin. Sitä se myöskin tarkoittaa, eli kohtanto-ongelma ratkaista. Te ette kuitenkaan allekirjoita niitä keinoja, joita me ollaan esitetty, ja minä en ole kuullut niitä teidän keinoja siihen, että miten sitä työn kohtaanto ongelmaa parannetaan. Me ollaan esimerkiksi esitetty työttömyysturvan porrastamista. Me ollaan niin, mekin olemme esittäneet. No otetaan ne, heilasta, niin ansiosinonnoisen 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 Ville Tavio, Ville Tavio sanoi, tämän, Ville Tavio sanoi syynä, että te ette lähteneet meidän välikysymyksen velkaantumisesta, että te ette hyväksy ansiosinnonnaisen työttömyysturvan porrastusta. Tämä on se syy, äh, kokoomuksen me mallin tästä Kyllä, me olemme esittäneet sitä omassakin talouspoliittisessa ohjelmassa. Miksi me emme lähteneet äh, kokoomuksen välikysymyksiin? EU, ilmasto, maahanmuutto. Niissä meillä ei vain ja, ole yhteistä ja nyt tähän, tähän, vastaus. Hei, nyt me... otetaan ensin tästä ansiosidonnaisesta työttömyysturvasta kiinni. Kokoomus ehdottaa 400 päivästä 200 päivään leikkaamista ja lisäksi porrastusta. Niin onko tämä se malli, minkä takana perussuomalaiset voisi tulevaisuudessa, jos olette hallituksen seistä? Me olemme sanoneet, että me olemme valmiita työmarkkina osapuolten kanssa sopimaan ansiosidonnaisen porrastamisesta. Tähän nyt semmoinen pieni lisäys, että Tämä ansiosidonnaisen porrastaminen tarkoittaa sitä, että pikkuhiljaa kun ihminen on työttömänä, niin se ansiosidonnaisen päivärahan määrä pienenee koko ajan, jotta se pieneneminen kannustaisi menemään nopeammin töihin. Mutta tämä ei ole mikään toimiva ratkaisu sen takia, koska eivät nämä ihmiset silti mene näille pienipalkkaisille aloille, joihin, joissa on pulaa työntekijöistä vaan se kannustaa heitä kyllä menemään siihen heidän omaan alansa korkeakoulutettuun työhön. Mutta semmoista ei ole tarjolla, vaan se mitä olisi tarjolla, niin on matala alaa Ja minkäänlainen tämmöinen porrastaminen ei siihen auta. Eivät he mene, ei insinööri mene siivoajaksi sinne vaan sen takia, että on porrastettu päiväraha. Tämä on se ongelma. Suomessa on kauhean määrä korkeakoulutettuja suomalaisia, joita ei kiinnosta matalapalkka-alat, ja sitten taas vastaavasti iso määrä matalapalkkatyöpaikkoja, joihin ei kukaan suostu suomalaisista menemään. Tämä on aika yksinkertainen asia, sen takia, että tämä ansiosidonnaisen porrastuskin, niin tämä on lapsellista pelleilyä. Sen sijaan näin dramaattista päivien leikkausta. Eli leikkaus ei kelpaa. Mutta onko te onko te kelpaako teille sellainen malli, missä työntekijälle se kä käteen tuleva osuus, jos on koko ansiosidonnaisen kauden, niin tulee olemaan äh, sen viimeisenä päivänä lyhyempi, vaikka sitä porrastetta tai pienempi se summa? Kyllä, juuri näin. Eli alkuvaiheessa sen tulee olla korkeampi, se kannustaa nopeaan työllistymiseen ja se laskee tämän asian. Mutta päivien määrä 400 päivää, siitä että ette ole valmiita lukemaan. Emme ainakaan joustamaan. tähän, mitä kokoomus sitä. Minkä verran on valmista tulla, tulla vastaan äh, 300 päivään? Tällaiset kysymykset, niin niistä tietenkin voidaan sitten neuvotella. Me olemme ilmoittaneet, että porrastaminen on hyvä keino. Nyt... Mutta tässäkin on oleellista huomata, että ansiosidonnaisen loukut, ne on vain yksi osa tätä kokonaisloukkua. Siitä me ollaan varmasti myös Petterin kanssa samaa mieltä, että ostovoimaa pitää parantaa, ja se tapahtuu parhaiten tietenkin laskemalla Yllä. veroja. Sekä ansiotuloveroja, mutta myös niitä arjen kustannuksiin kohdistuvia veroja. Mutta tämäkin meille sopii niin, että se tehdään sen jälkeen, kun me ollaan onnistunut. Nyt. Latsomaan tiekartta, jolla me onnistutaan leikkaamaan nyt otan, valtion nyt, nyt. ensin Ensin menoja ja sen jälkeen on mahdollisuus saada nyt, nyt ensinnäkin se, että kun nyt sanoit, että EU, ilmastopolitiikka ja työperäinen maahanmuutto oli syytä, että te ette lähde meidän kysymyksen valtion velkaantumisesta ja korkojen noususta. Niin minusta nämä on huonoja tekosyitä. Minustasi, te teette minusta, velkaa näillä. Minust, minu, anna nyt minä puhun. Velkaa. Minusta tässä on... Joo tämä on kaas tämä, mistä mä aion kertoa teille ja on tosi kiva, jos se kiinnostaa teitä. Mutta todella tämä siis, tämä EU esimerkiksi, että perussuomalaiset tähtää pitkällä aikavälillä EUsta eroamiseen. Se on pähkähullu ajatus, koska siinähän on nyt se ongelma, kun ei tajuta ollenkaan, että esimerkiksi Britannia eros. EUsta ja miten kävi huonosti kävi. Ja minkä takia kävi huonosti? Sen takia, koska Britannia joutuu ihan yhtä paljon olemaan ihan samojen maiden kanssa tekemisissä samoissa asioissa. Eli muun muassa Suomen ja Ranskan ja Saksan ja kaikkien näiden EU-maiden kanssa, niin Englanti eli Iso-Britannia joutui ihan yhtä paljon samalla tavalla olevaan tekemisissä. Se EU niin kuin vaikutti Britannialle vaan sen, että se oli paljon helpompaa, koska meillä oli yhteisiä sopimuksia ja, ja väestön liikkumista koskevia sopimuksia ja muita, niin se säästi Britannia kustannuksia. Teki sopimusten tekemisen helpommaksi ja muuta. Nyt Britannia joutuu jokaisen maan kanssa tekemään erikseen nämä kaikki sopimukset. Sen takia, että EU on olemassa, että me joudutaan joka tapauksessa tekemään kaikkien näiden maiden kanssa yhteistyötä. Ihan riippumatta mitä me päätämme, niin me joudumme aina tekemään näiden ihan samojen maiden kanssa yhteistyötä. Ja sen takia on helpompi tehdä, jos meillä on tämmöinen organisaatio, jolla me helpotamme sitä yhteistyötä. Ja esimerkiksi nämä velkapaketit ja muut, millä tuettiin Kreikkaa tai meinataan tu tukea Italiaa tai muuta, niin nämä on totta kai semmoset asiat, mitä mäkin pidän, että ne on tose, todella niin kuin surkeita. Mutta esimerkiksi Kreikan paketissa kysymys oli siitä, että EU-alueen valtiot, ei siis EU sinänsä, vaan EU-alueen valtiot, yksittäiset valtiot katsoivat, että Kreikan talouden täydellinen romahtaminen aiheuttaa meidän omalle valtiolle valtavat vahingot. Näin katsoi Suomi ja Saksa ja Iso-Britannia ja Ranska ja niin edelleen. Että jos Kreikka romahtaa täydellisesti, niin siitä tulee paljon isommat vahingot kuin siitä, että me yhteisesti annetaan Kreikalle se tuki, että se ei romahda. Ja siitä voisit keskustella, että oliko se paketti nimenomaan omaa hyödyllinen, se on eri asia. Mutta jos puhutaan siitä, että jos EUta ei olisi ollut ollenkaan, kaikki nämä maat olisi ollut itsenäisiä ja Kreikka olisi ajautunut vastaavaan tämmöiseen romahduspisteeseen, niin olisiko tilanne ollut täysin erilainen? Niin ei olisi ollut, koska ihan samalla tavalla Kreikan täydellinen valtion romahtaminen ja maksukyvyttömyyteen ajautuminen olisi näiden erilaisten lainojen kautta säteily kaikkiin maihin ympäri maailman ja varsinkin EU-alueella se olisi tehnyt valtavaa vahinkoa näihin Euroopan alueen valtioihin, Suomeen, Ranskaan, Saksaan ja kaikki, ja todennäköisesti täysin, vaikka ei EUta olisi olemassa, niin nämä Euroopan valtiot olisivat yhdessä koittaneet tehdä jonkinnäköisen tukipaketin Kreikalle. Tämä on niinku se ongelma. Et me tehdään aina yhteistyötä näiden ihan samojen valtioiden kanssa, EU on vaan yksi työkalu siinä. Ja oli EU tai ei, niin me voidaan aina Suomen puolesta riidellä siitä, että halutaanko me osallistua johonkin tukipokettiin tai eikö tai millä summalla. Me voidaan aina niistä tapella, mutta se, onko EU tai ei, niin se ei muuta yhtään mitään missään suhteessa. Samat valtiot tekee ihan samanlaista yhteistyötä, riippumatta oliko EU tai ei niin sen takia tämmöinen purran väittämään esimerkiksi EUn tästä hommasta, niin se on täysin älytöntä. Yhteistyö tulee olemaan olemassa aina. Ja esimerkiksi EU-kohdalla, niin mä voisin yhden semmoisen pienen asian kertoa, mitä voitte jäädä miettimään, ja missä puhutaan paljon näillä, näillä Patreon-puolen tilaajien tota noin, niin videoilla, eli miettikääpä euroa. Moni ajattelee, että markka olisi kiva, että sitten et ero eurosta ja markka takaisin. Mutta tiedättekö te, mikä on devalvaatio? Eli silloin, kun oli markka-aika vielä, ihan sitä aikaa, kun mäkin olin jo aikuinen, eli tuolla 90-luvun luvun, luvun tota noin, niin puolessa välissä ja siellä vähän ennen sitä, niin tota, siinähän kävi niin, että voi olla, että joku tekniikan liitto tai ammattiliitto, joku muu, niin se teki hurjan voiton työtaistelussa, jopa 4 prosentin korotuksen palkkaan. Ja sitten valtio pitikin neuvotteluja ja katsoi, että aha, että tota, nyt tämä näyttää siltä, että tämä palkkakehitys on ollut niin hurjaa, että tehdään tuommoinen 10 prosentin devalvaatio. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoitti sitä, että se markan arvo laskettiin 10 prosenttia. Eli jokainen, joka sai 1000 euroa palkkaa, niin jäi, sai sen jälkeen vain 900 palkkaa. Ja sehän kumosi tämmöisen palkan korotuksen esimerkiksi aivan täysin. Ja mikäli meillä olisi markka, niin Suomi 5 miljoonan asukkaan maana on hyvin pieni talousalue. Eli markan arvo valtavasti. Eli meidän niin kun, palkan arvo voisi vaihdella kymmeniä prosentteja ihan vuoden parin sisällä. Just sen takia, koska semmoinen pieni, pienen alueen valuutta se on erittäin epävakaa. Tämmöiset asiat unohdetaan täysin, kun sanotaan, että jo EU-sta eroja kaikkea. Niin miksi esimerkiksi Purra ei tällaisista asioista nyt muista kertoa ollenkaan, kun se haluaa erota eu Mä kysyn siitä, että teidän talouspolitiikallanne ei ole sisältöä, ei ole linjaa. Te olette paljon lähempänä itse asiassa SDPn talouspolitiikkaa kuin meidän talouspolitiikkaa. Te ette uskalla allekirjoittaa siksi niitä meidän keinovalikoimaa, millä saadaan talouskasvuun niitä keinoja, millä me oikeasti saadaan ihmiset ottamaan töitä vastaan, että siitä tehdään kannustavaa. Te ette pysty esittämään oikeita leikkauslistoja, te esitätte kyllä juhlavasti, kun on populistin tavoin, että kyllä pitää 12 miljardia ja 10 miljardia sopeuttaa, mutta teillä ei ole mitään muuta kuin ne perinteiset tavat, ilmastopolitiikka Teillä on perinteistä, saanko ei. nyt vastata teillä tähän. On Tässä Petteri Orpo on ihan oikeassa, mutta sen verran tästä täytyy huomauttaa, että ei ole kyllä kokoomuksellakaan kunnollisia vaihtoehtolinjauksia, jos ihan tarkko Näitä käydään läpi sitten niissä. Patreon puolen videoissa tilaajille tehdyissä. 900 miljoonan noin leikkauslistat, se on kolmannes pelkästään korkokuluista tällä vuodelle, se ei eritä mihinkään. Teillä meidän, on meidän vaihtoehto budjetissamme on suuremmat leikkaukset kuin teillä. Ei pidä paikkaansa. Me emme esitä paikasta. lainkaan uusia menokohteita. Ongelma on se, että teille ei kelpaa meidän esittämämme kohteet. Te leikkaatte mieluummin suomalaiselta, suomalaiselta köyhältä, pienituloiselta. No leikkaatte siltä kuin siitä, että me lyömme miljardeja ulkomaille. Me annamme eu uusia paketteja. Me haluamme kehitysmaiden ihmiset tänne elämään suomalaisen veronmaksajan rahalla, sosiaaliturvaa Ylipäätään Te ette halua edes kehitysavusta leikata. Te haluatte lisätä kehitysavusta toi on todella surkeata toi Riikka Purran perustelut tossa, koska tää, nää ilmastojutut ja kaikki, niin nämä on semmosi täysin mahdottomia asioita, mitä he niinku selittää. Koska he haluu niinku, lopettaa kaiken maahanmuuton ja he haluu niinku, lopettaa kaiken, me ei osallistuta mihinkään ilmasto enää. Et me yhtäkkiä sanotaan muulle maailmalle, että me ei tehdä mitään enää ilmastohyväksi, te, ehkä te ei jos huvittaa. Niin miten he kuvittelee, että muu maailma suhtautuisi Suomeen, kun muissa maailma, muussa maailmassa on kuitenkin järki tallella ja he on katsonut, että nämä ilmastotoimet on tarpeellisia ja muuta. Sitten joku maa sanoi, että me ei osallistuta tähän ollenkaan, meitä ei kiinnosta, niin meistä tulisi hylkiövaltio. Vähän niin kuin Venäjä tahtoo nyt olla. Se haluaa myös sanoa kaikessa, että me tehdään niin kuin me halutaan. Mutta ei se mene niin. Me eletään muiden maiden joukossa ja me joudutaan niiden kanssa olemaan tekemisissä ja näin poispäin. Me ei voida yksin lähteä tämmösiin Ja nämä säästöt, mitä näit, näistä tulee, niin ne on ihan älyttömän pieniä, että vaikka koko maahanmuutto estettäisiin, niin ei se näitä ongelmia ratkaise. Ja se on ihan totta, mitä Petteri Orpo tässä sanoi, että perussuomalaisilla ei ole kunnollista vaihtoehto budjettia. Hei leijo, Kokoomuksella on vähän parempi, mutta ei sekään ole kauhean hyvä. Mutta näitä käydään läpi sitten tarkemmin. Kehitysapua, olpa, teidän vaihtoehto olpa, Jos sä oikeasti ajattelet, että kehitysapua leikkaamaan, laitaisiin vaikka kokonaan nolliin. Ei, se on tai. yksi ei, keino. Ettekö te juuri esittäneet, Mut että kaikesta pitää sehtä huomioida, sehtä huomioida myös kosteusviljelyistä? Pieni paussi tähän. Yksi suomalaisten talouspolitiikassa ohjelmassa ollaan ottamassa 2-4 prosenttia tällä, tällä tavalla juustohöylällä kustakin hallinnon alasta, mutta siellä on tehty tällainen äh, pois sulku, että se ei, ei tulisi koskea äh, hyvinvointivaltion pyörittämiselle välttämätöntä henkilöstöä, kuten opettajia, sairaanhoitajia, ja poliiseja ja lisäksi oikeuslaitosta rajattu tästä pois. Ja maanpuolustus. Puolustusta. Eli toisin sanoen, tuossa meni jo 95 prosenttia kustannuksista noissa aloissa. Perussomalaisten vaihtoehtobudjetti ei valitettavasti ton jälkeen jäänyt niitä leikkauskohteita ei enää yhtään mitään, että kun he sanoivat tästä hallintorakenteesta ja muusta, niin ei he siitä saa höylättyä kuin muutaman sataa miljoonaa, eli Tämä on ihan hörhöilyä tämä heidän homma nyt valitettavasti. Näistä haluan teille mielellään kertoa ja kerronkin. Sote- ja koulutusmenot on kuitenkin budjetissa aivan valtavan suuri osa. Niin jos tällaisia osia rajataan pois, kuten hoitajat ja opettajat, niin mistä te konkreettisesti olette sitten säästämässä tämän maahanmuuton ohella? Niin. perusterveydenhuolto ja esimerkiksi meidän koulutusjärjestelmä, minä en näe, että niissä olisi leikkaamisen tarvetta. Totta kai. Siellä täytyy tehdä tehostamista ja hyvinvointialue Kyllä. Ja tähän meillä onkin sellainen lääke kuin kansalaisuusperustainen sosiaaliturva. Nimenomaan. Mitä vähemmän meillä on maksajia, mitä enemmän meillä on esimerkiksi ikääntymiseen liittyviä menoja, sitä tarkempia meidän pitäisi Kansalaisperusteinen sosiaaliturva ei säästäisi kuin joitakin kymmeniä miljoonia. Taas on unohtunut tarkastaa faktat. Tässä puhutaan ihan täyttä paskaa. Sen takia näistä olisi hyvä jonkun puhua. Ja koska ei nyt näytä olevan ketään mua parempaa puhumaan asiasta, niin mä koitan vähän availla näitä juttuja teille. Tulla siitä, että ne on kohdistettu nimenomaan Jumala. niille, joille tämä pitää kohdistaa, eli suomalaisille. Jumala. Jos katsotaan Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla esimerkiksi toimeentulotuen tai asumistuen menoja, niin valitettavasti ne huomattavasti kohdistuvat ulkomaalaisille. Ei ne kohdistu niin paljon. Kyllä siellä paljon maksetaan ulkomaalaisille, mutta se ei ole semmoinen kohta, mistä pystytään säästämään miljardeja. Eli nämä, nämä perussuomalaisten kohdat, niin nämä ei millään tavalla ratkaise mitään talouden ongelmia. Heidän vaihtoehtobudjetti on täyttä ilmaa. Uskottavasti ei, ei ole. Tämä on niin ohut, tämä teidän talouspoliittinen ohjelmanne. Tämä, te tämä on niin ohut. Koska sen lisäksi, että on jotain leikkauksia, Saisinko niin teillä, sanoa, teillä on, teillä on, on, sitä, teillä on ylevä tavoite, kuten mä sanoin, mutta teidän esittäminen leikkaukset eivät riitä mihinkään siihen, mikä ongelma on. Ja sitten kun tullaan niihin kasvukeinoihin, mm. niin teiltä puuttuu ne. Te... Juuri näin. Petteri Orpo on täysin oikeassa. Sitten tämän ansiosidonnaisenkin Hakaniemen lukon taakse. Nämä asiat pitää, näitä pitää nyt tehdä. Mitä te aiotte tehdä AY-liikkeelle tällaisissa lakkotunnelmissa? Hallituksen... Maan, ha, maan hallituksen pitää pystyä tekemään ratkaisuja. Totta kai niistä keskustellaan, neuvotellaan, mutta hallituksella on vastuu. Totta ja kun kai minä on. sanon, että teidän oikeasti teidän talouspoliittinen ohjelmanne ei juurikaan eroa demareiden, teillä ei ole uskottavia leikkauslistoja, teillä ei ole uskottavaa näkemystä siitä, että miten talous saadaan kasvuun, ja kun te vielä vastustatte Tämä, mutta on te on esimerkiksi työperäistä maahanmuuttoa, nimenomaan tässäkin Petteri Orpo on aivan oikeassa. Siitäkin tulen teille kertomaan. Eli tästä niin se, kahdesta, te ne, viette ne, sen talouden kasvun edellytykset pois. No niin, sitten lyhyt listausta. Mistä, mistä, ne miljardit saadaan perussuomalaisten öö, äh, tästä, kasan. Tästä 2-4 prosenttia hallinnon alakohtaisesti, niin aivan viime päivänäkin meillä on kerrottu, että meidän valtion työntekijöiden määrä on lisääntynyt, siis muillakin aloilla, nimenomaan hallinnossa. Me olemme valmiita tekemään sinne selvää parantamista ja tästä syntyy myös säästöjä. Toinen puoli... Muutama kymmenen miljoonaa syntyy säästöjä, ei ole mitään vaikutusta valtion budjettiin. Jos katsotaan kolmatta sektoria, joka siis sekin toimii veronmaksajan rahalla, siellä on jopa vielä enemmän henkilökuntaa erilaisissa järjestöissä kuin valtiolla. Tästäkin voidaan saada ehkä parisataa miljoonaa. Ei mitään vaikutusta valtion budjettiin. Ja... Ehdottomasti julkista sektoria, julkista taloutta, pitää supistaa suhteessa yksityiseen, suhteessa bruttokanavaan. No, toi on sitten taas aika naurettava väite. Siitä mä tuun kertomaan myöhemmin. Et jos me nimenomaan pienetennetään julkista sektoria suhteessa yksityiseen sektoriin, silloin me saadaan samanlainen sotku, kun nyt on tullut jo taksien kanssa ja postijakelun kanssa ja kaikkien kanssa. Yksityiset haluaa tehdä rahaa, ne ei halua pitää huolta ihmisistä, ei myöskään terveydenhuollossa. Yksityisen lääkärifirman tai muun tehtävä ei ole hoitaa potilaita, vaan tehdä voittoa omistajilleen. Eli tämä on tärkeä, me tarvimme nimenomaan julkista rakennetta siihen, se pitää olla vaan paremmin muotoiltu, se pitää olla riittävä vahva, No niin, hyvä. me joudutaan menemään. Nyt te että tänne me joudutaan siirtymään eteenpäin. Minä en saa vastata näihin Petterin no, Nyt Nyt mennään tuota keskustelussa eteenpäin. Näyttää siltä, että tässä talouspolitiikassa teillä on aika suuria, suuria näkemyseroja vielä ennen kuin saadaan mahdotettua hallitukseen. Mutta hei, puhutaan lyhyesti vielä maahanmuutosta. Tulee muutama lyhyt kysymys teille, johon vastaan kyllä ei. lähti nimittäin teetätti tammikuussa suomalaisten asenteita maahanmuuttoa koskien. Ja otetaan tästä sapulunasta, mitä kansalaisille esitettiin. Nämä on siis samat kysymykset kuin meillä oli aikaisemmin tuossa esillä jo. Eli nämä on ne, mitkä oli siinä Iltalehden uutisartikkelissa. Ne oli tuossa mun yhdellä videolla jo. Muistaakseni siinä taas pieleen perussuomalaiset videolla niin oli tämä Iltalehden artikkeli. Nyt kysytään näiltä ihmisiltä heidän vastaukset tähän samaan ja teidän kannattajillenne niin muutama väite, eli kyllä tai ei, humanitaarinen maahanmuutto pitäisi lopettaa kokonaan. Purra. Kyllä. Porpo. Ei kokonaan vähentää merkittävästi. Taisi. Näin. Kaikki muut puolueet haluaa vähentää merkittävästi, mikä on todella järkevä juttu. Se pitää olla järkevä mittakaava. Sen sijaan, jos me estetään kokonaan humanitaarinen maahanmuutto, niin me ollaan muiden val eurooppalaisten valtioiden ja muiden valtioiden silmissä hylkiöitä, koska ne katsoo, että me otamme pakolaisia, mutta toi yksi maa kieltäytyy. Se pitää itseään parempana kuin me muut valtiot, eikä suostu ottamaan ollenkaan kantamaan omaa osuuttaan. Jos näin tekee, niin silloin on tämmöinen Venäjän tie aika lähellä, eli Venäjä tekee niin kuin haluaa, ja siitä on tullut täydellinen hylkiö muun maailman silmissä. Tämä on se ainoa, mihin johtaa tämmöinen protektionismi. Olla... Kyllä hei. Kaikki ihmiset ovat samanarvoisia riippumatta heidän ihonväristään tai etnisestä taustastaan. Purra. Kyllä. Todellakin ovat. Kolmas väite ei ole olemassa sellaista asiaa kuin ihmisrodut, koska kaikki maapallon ihmiset ovat geneettisesti hyvin lähellä toisiaan. Purra. Tässä on hyvin erilaisia tutkimuksia. Kyllä vai raksia. ei? Äh, kyllä on olemassa. On, aika varovainen vastaus Purralta. Voisi sanoa ihan suoraan, että hän inhoa mustia ja muita, ne on alempiarvoisia tyhmiä. Niin hän on monta kertaa näissä omissa valtavissa puhemaratoneissaan selittänyt, että kuinka ne on surkeita jo syntyperäisesti. Afgaanit on ihan paskoja ja kaikkea. Niin kyllä hän mun mielestä tässäkin voisi sen rehellisesti tunnustaa. Mutta ainakin hän tunnustaa sen, että hänen mielestä eri rottuja on. Mutta siinä on tietenkin se ongelma, miksi rotu määritellään. Ja Petteri Orpo taas kertoo, että on yksi rotu, eli kaikki me olemme samaa. Y yksi rotu. Ja neljäs väite, sosiaaliturvan pitäisi olla syntyperäisille suomalaisille kansalaisille laajempi kuin turvapaikanhakijoina oleskeluluvan saaneelle. Purra. Kyllä. No, Suomessa on oleskeluoikeus, niin heillä on samat, samat. Nyt ei pystytä ohjeistuksessa, eli yhdessä sanassa. Puhuta, jatketaan tästä arvo, arvopohjasta. Vuonna 2017 Petteri Orpo olitte hallituksessa, kun perussuomalaiset heitettiin ulos, kun Hallaaho nousi perussuomalaisten puheenjohtajaksi. Silloin Hallaahon perussuomalaisten arvot eivät kokoomukselle ja keskustalle kelvanneet. Kelpaako nyt Riikka Purran uh, mitä 2017 tapahtui, oli se, että koko perussuomalaisten johto vaihtui koko johto. Ja se meidän arvioimme oli silloin näiden ihmisten, jotka johtoon tuli koko, porukkaa tarkoittain, että meillä ei ollut luottoa siihen, että me oltaisiin pystytty tekemään, toteuttamaan Sipilä hallitusohjelmaa, että meillä olisi löytynyt yhteiset yhteinen arvoperusta sen tekemiseen. Sen jälkeen perussuomalaiset on mennyt eteenpäin. Mutta kelpaako purran? Kuten että se, mikä perussuomalaiset on tänä päivänä, niin me olemme valmiit neuvottelemaan perussuomalaisten kanssa, jos sellainen tilanne tulee hallitusohjelmasta, ja, ja silloin ne neuvottelut ratkaisee sen. O Oletteko te sitten himmalle, että tästä Jussi halla on perussuomalaisten linjasta, kun perussuomalaiset ilmeisesti nyt kelpaa sitten kokoomukselle näin arvojen mielessä? No kyse ei ole mistään muusta kuin siitä, että me olemme voimakkaampia ja meillä on suurempi kannatus. 2017 niin kokoomus kuin muutkin puolueet toivoivat ja uskoivat, että perussuomalaiset häviää kartalta. Näin ei käynyt tälläkin hetkellä. Sitä toivotaan, mutta uskoisin, että me olemme vakiinnuttaneet asemamme. Oikeastaan, jos mietitään vaikka maahanmuuttopoliittista linjaa, niin se on entistä tiukempi perussuomalaisella tällä hetkellä. Hyvä. Sitten EU-politiikasta nopeasti loppuu vielä kysymys. Voitteko luvata, että Suomi ei ole mukana ottamassa yhteisvelkaa EU:ssa, jos te olette vaalien jälkeen hallituksessa? Purra. Mielenkiintoinen kysymys. Meillähän on valtiovarainvaliokunnan lausumat tästä ja koko eduskunnan kanta, että elvytyspaketti jäi ainutkertaiseksi ja Suomi ei tule tällaisia instrumentteja edistämään. Ja Totta te, kai. te ette ole semmoisessa hallituksessa Eduskun, Eduskunnalla on selkeät linjaukset ja vastaavaa pakettia ei tule hyväksymään. Vastaavaa, minkälainen paketti? Mielenkiintoiset vastaukset, koska ilman muuta vastaavanlaisia paketteja tullaan hyväksymään se on itsestään selvää asia. Näitä tukipaketteja tulee tulevaisuudessa, ja niitä tulee hyvin paljon. Siitä tulee vaan sitten erillinen poikkeuspäätös joka kerta. Ja nyt huomaatte, että kumpikin näistä päättäjäpampuista väistää tyylikkäästi tämän. He väittää, että tämmöisiä paketteja ei tule, mutta niitä tulee ilman muuta. Ja niitä tulee silti, vaikka perussuomalaiset olisivat hallituksessa päättämässä, koska ei ole vaihtoehtoa. Jos kaikki muut Euroopan maat ovat antamassa tukea jollekin vaikka Italialle ja Suomi yksinään ainoana kieltäytyy, vaikka ihan täysin niin kuin, oikeudellisesti, eli että se on ihan ok, että Suomi voi jäädä ulkopuolelle jos haluaa, että se, siinä ei ole mitään, niin silti Suomea katsotaan sen jälkeen kierron, jos kaikki muut osallistuu, kantaa kortensa kekoon ja Suomi ei mene mukaan siihen niin kyllä Suomeen sen jälkeen katsotaan aika alta kulmien. Et mikäs tommone on, kun ei osallistu, kun kaikki muut pistää kortensa keko. keko. Että kaikki muut maat makso siitä, että he saa säilytettyä taloutensa parempana ja muuta. Ja Suomi saa siitä osansa siitä hyvästä tuloksesta, kun pelastettiin se Italia. Mutta Suomi ei halunnut osallistua siihen pelastamiseen. Tämä on se yksinkertainen pointti. Eli kun me eletään niiden muiden maiden joukossa, niin meidän on tehtävä yhteistyötä. Onko se yhteistyö muoto EU tai mikä se on, niin se on aika sivuseikka. Mutta se, että me voitaisiin yhtäkkiä kieltäytyä kaikista tällaisista ja muista, niin ei semmoista ole olemassa semmoista mahdollisuutta. Ainoa tie siihen on protektionismi, ja eli tämmöinen itseensä sulkeutuminen, me ei tehdä yhteistyötä kenenkään kanssa, ja tämän on esimerkiksi Venäjä tehnyt nyt, näyttänyt, miten siinä käy. Minkälaisen paketin kokoomus no, siis meillä on, hyväksi? meillä, on, selkeät linjaukset siitä, mikä on eduskunnan tahto ja me odotamme sitä. Eli ei tule lisää tuota yhteisvelkaa, jos perussuomalaiset kokoomus on hallituksessa. Äh, perussuomalaisten EU-politiikkaa käsitelleessä ohjelmassa vuonna 2019 mainitaan tällaisena pitkän aikavälin strategisena tavoitteena Suomen hallitun EU-eron toteuttaminen yksin tai sitten osana laajempaa porukkaa. Niin Petteri Orpo, jos johdat äh, seuraavana, äh, seuraavan vaalin jälkeen äh, hallitusta pääministerinä, niin voidaanko Siinä hallituksessa toteuttaa sellaista politiikkaa, jonka pitkän tähtäimen strateginen tavoite on EU-ero. Ei todellakaan. Se on erittäin vahingollinen kirjaus ja sellaista ei voi tehdä. Se on jo pelkästään niin kuin tässäkin hetkessä. Ja... Käydään sotaa vieressä, jos meillä olisi Euroopan unionia. Niin me oltaisiin todella turvattomia ja meidän tulevaisuus. Jos me halutaan ajatella, että on 5 miljoonan markkinat Suomi ja tai 500 taita, miljoonan euroon markkinat EU, kysymys. niin totta kai... Ihan hyvin tässä Petteri Orpo muotoilee sen, että emme voida kuitenkaan elää yksinään eristyneenä muista maailmasta. Eli ei ole mitään järkeä tämmöisessä EU-erossa. Tässä tosiaan nyt perussuomalaiset ei, ei käsitä sitä, että me emme voi pakolaisuuden, me emme voi EU-taikka ilmaston suhteen eristäytyä muusta maailmasta koska sen jälkeen, jos me emme suostu mihinkään, mitä muut tekee, muut suojelee ilmastoa, me kieltäydytään siitä. Muut ottaa vastaan pakolaisia, me kieltäydytään siitä. Muut tukee ongelmassa olevaa valtioa, jotta kaikki valtiot vois hyötyä siitä, että et tappiot ei ole niin suuria, kuin ei tule romahdusta, kun tuetaan jotain valtioa ennen kuin se kaatuu. Niin eikä Suomi osallistu mihinkään näistä, mutta Suomi haluaa silti ne hyödyt, mitä siitä tulee. Niin Suomessa tulee hylkiö ihan niin kuin Venäjästäkin. Tämä, tämä on tämmöinen niin kuin, tärkeä asia muistaa. Kai Että pitää olla oletteko valmis joustamaan tästä EU-linjauksesta, jotta olette mahdollisesti Suomen, hallituksessa? Suomen kansalaiset eivät kannata eu eroamista. Se on ihan hyvä pointti muistaa. Suomen kansalaiset on ihan fiksuja. Toisaalta, niin kuten NATO-jäsenyyden yhteydessä näimme, niin Suomen kansan mielipiteet muuttuvat joskus hyvinkin nopeasti. Ja totta kai me jatkamme edelleen sen kertomista, kuinka paljon Euroopan unioni meille maksaa, selvistä hyvistä puolistaankin huolimatta. Näin. Mitä uudet tulonsiirto- ja yhteisvelkapaketit tekevät? Mitä tekee Eli... se, että esimerkiksi suomalaisia metsiä, niiden Eli päätöstä eroa halutaan, halutaan Brysseliin. Tämä on edelleenkin meidän pitkän tähtäimen strateginen tavoite. Pitkän tähtäimen strateginen tavoite, mutta. Ei juuri nyt. Mielenkiin nyt me joudutaan jos... meillä aika päättyy. Yli... Joo, eli tämmönen video. Tämä on siis perussuomalaisten, perussuomalaisten tota noin, niin, sivuilta tämä ohjelma, mutta tämähän oli siis Iltalehden tekemä tämä homma. Perussuomalaiset on vaan laittanut sen tänne nettiin, eli... Tämmöisistä asioista mä rupean puhumaan ja avaamaan näitä, mistä tässäkin juteltiin, että et koska nää, näissä paistaa niin selvästi se, että tässä nyt vaan niin kuin kaksi puoluetta iskee vastakkain, ja kumpikin haluaa niitä asioita, mitkä heidän puolueelleen olisi kivoja, kumpikaan ei välitä siitä, mitä, mitä suomalaiset tarvitsee tai muuta, niin toi on aika kurja asia. Että kyllä me tarvittaisiin semmoista politiikkaa, mikä oikeasti ajattelee suomalaisia. Et perussuomalaisten kannattajat vahvasti ajattelee, että nimenomaan perussuomalaiset ajattelee suomalaisia, mutta ei ne ajattele, jos ne tosiaan ajattelisi sinua perussuomalaisten kannattaja, niin he eivät ehdottaisi tämmöisiä ratkaisuja, mitkä on nimenomaan sinulle vahingollisia niin kuin tämmöinen EU-eron ajaminen tai tämmöinen pakolaisuuden kokonaan lopettaminen tai tästä ilmastostrategiasta luopuminen ja tämmöinen, niin järkevää tapaa toteuttaa totta kai. Et pakolaisuus pitää harkita tarkkaan, miten se toteutetaan. Samoin ilmastopolitiikka, ne on hyviä ajatuksia. Ne on perussuomalaistenkin ajattelussa erittäin hyviä, mutta tämmöinen älytön ideologia, että me irtisanoudutaan kaikesta yhteistyössä koko maailman kanssa, ja sitten meillä on kaikki hyvin. Niin se on typerää, ja sitä ajaa perussuomalaiset tällä hetkellä. Niin tästä mä haluan kertoa enemmän, ja tästä tulee sitten todella tarkkaa dataa sinne Patreonin puolelle tilaajille, että kannattaa pikkuhiljaa käydä siellä sitten tilaamassa, kun sinne video alkaa ilmestyä, ja vielä siellä ei ole yhtään video, eli vielä ei ole kiire, mutta sieltä Patreonista tosiaan löytyy soraääniä, niin sieltä voi tulla jäseneksi, ja se ei mene mihinkään puolueelle se raha, vaan se menee ihan tähän näiden kärsijöiden auttamiseen näihin, näihin erinäköisiin tota, ympäristölupahommiin ja muihin, missä mä autan ihmisiä, ja Tällä hetkellä autettavia on semmoinen vähän reilu 160 kappaletta ja näiden auttamiseen menee se raha. Kiitos paljon teille taas, kun olitte mukana tässä videossa ja ei muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla.